No niin, näinköhän tää kuuluu. Kuuluu varmaan ihan ok. No en tiedä, tossa oli vähän tota mikrofoniongelmia oli taas tossa, että tota hirveetä semmoista ihme sirinää alkaa kuulumaan tuolta. No se varmaan nytkin kuuluu vähän, mä yritin saada sitä pois, että tota en tiedä, että minkä takia se siellä taas kuuluu, että tota. Mutta joo. Joo, tää on tota, oli mulla niinku tässä vähän asiaakin, että meinasin vetässä tämmösen niin sanotusti vuorisaarnan täältä sudenpesästä niin sanotusti. Tossa tota itsestäänhän on jo kolme tuntia taitaa olla myöhässä jo tämä striimi, että mitäs täällä on tota itseasiassa 4 tuntia, jos nyt oikein tarkkoja ollaan, karvan yli 4 tuntia ollaan niin sanotusti myöhässä. Tätä, mitä tää piti aloittaa tänään, koska siellä herra Maahonkivene tuolla Twitchin puolella aloitti striimaamaan ja kattelin sitten sitä tossa noin vähän aikaa, niin tämmöstä. Mutta tota, ja siellähän edelleenkin tota eräät ihmiset väittää, että joo, että ei voi perkaa, koska on maksumuurien takana. Mutta tämä on ihan paska puhetta, että tähän on tota, kiertoreitithän tähän on ja on ilmoitettu, että voidaan tota perkaa niin sanotusti maksumuurien takana olevaa sisältöä, jota mihin on annettu lupa. Että tota, siihen on hyvin yksinkertainen keino, millä toi onnistuu. Niin kuin, että, mutta kun ei uskalleta, niin ei uskalleta. Ja tämä tiettyjen ihmisten läpinäkyvyys, tämä agenda-toiminta niin sanotusti, niin sehän on nimenomaan juuri tätä. Mutta siellä on ollut erittäin hyvä juttu, on ollut tuolla kyllä Twitchin puolella kuunnellut, että eipä täällä nyt oikeastaan YouTuben puolella ei ole ollutkaan oikeastaan mitään sen kummallista järkevää. Mä tuossa just mietinkin, että annaks mä kuinka paljon tässä risuja ja ruusuja niin sanotusti.
vai tota, jätänkö vain mainitsematta niin tai vai mainitsenko vain niin sanotusti positiivista, kenelle mä niinku positiivisen palautteen niin sanotusti ja jätetään nämä niinku negatiiviset henkilöt pois. Ei oikeastaan ketään muuta. Nostan hattua, niin on mahonkyvenä. Kaikki muut on niinku, olen hyvin pettynyt siis sisällön tuottajiin. Että yksittäisiä sitten tietenkin näitä ihmisiä, jotka on pitkään mua seurannut ja tota, positiivisia kommentteja on tullut paljon ja IG:n puolella sekä YouTubenkin puolella on tullut ja sitten tuota sitten tietenkin lahjoituksia, tukijoita, näitä mä lähden erikseen mitä nimiä sanoo. Mä rupean mitä nimiä mainittee täällä erikseen, mutta varmaankin kyllä ihmiset tietää, niin kuin, jos että puhun jostakin henkilöstä, että mä en ala erikseen nostamaan täältä niin kuin, tiettyjä ihmisiä, että tietävät kyllä itse sitten, niin kuin, että kenen kanssa tässä on ollut tekemissä ja näin poispäin. Että. Mutta tota, nyt täytyy sanoa, että mennään, mä olen tätä sanonut koko aika, että koska, tota, koska tämä tapahtuu ja täällähän nyt yrittää niin kuin, tämä vastapuoli, lahtarikartihan yrittää nyt, niin kuin mä oon sanonut koko aika, tässä yritetään niin kuin esimerkiksi juuri tätä Olli Hakalaa yritetään tässä nyt repiä oikein kunnolla niin kuin kappaleeksi, jos näin voisi sanoa. Että tota, siellä on tota, tänään, tai siis eilisen puolellahan oli live oli tuolla. No, mä itse, siellä on aika monellakin oli tota ongelmia, mutta tuossa tota meinasin ja itse mietin tässä aikaisemmin, että itse asiassa vuorokausi sitten mietin tässä, että tänään tulee varmaan aika sekavaa settiä, tulee moneltakin kanavalta, mutta tämähän olikin aika hiljainen päivä tää sunnuntai. Täällä on tää perkaaminenkin on nyt vähentynyt jostakin kumman syystä, vaikka sillekin nyt yritetään jotain natsoja ilmeisesti vetää johonkin kauluksiin, mutta tota, muista, sä olet täys nolla. Muista se, sä olet täys nolla. Tietyt ihmiset ovat täysiä nollia. Nollia ja binäärejä NPC:n. Täällä isossa täällä simulaatiossa niin sanotusti. Te olette vain binääreitä ja nollia, muistakaa. Näin. Mutta tota, mutta tässä on nyt tämmönen homma, että tämähän meni nyt erittäin pahasti tunteisiin nyt tämä meikäläisen ulostulo, mitä mä oon koko ajan tässä sanonutkin, että nämä tietyt asiat, niin kuin, että mä en tiettyjä asioita voi loppaa, enkä niin kuin lähteä mukaan täysille johonkin semmoiseen, mitä ei yksinkertaisesti vaan pysty niin kuin mitenkään todistamaan tältä istuimelta, että joku fyysinen esimerkiksi fyysisesti tuolta laskeutuu joku niin sanotusti satuolento minun tota silmissäni, että täällähän nyt luupataan ja väännetään niin kuin, tai siis jaetaan tätä niin sen Fennomaani-kanavalta vai mistä jotain näitä videoita, että espanjalaismies ei jotain usko Jeesukseen vai mihinkä tämmösiä niin kuin. Mähän on puhunut koko ajan niin kuin, että korkeammasta voimasta ja energiasta, mutta se, että se miten se tarinat ja nämä muut, että ne ei niinku muhun silleen resonoi. Mähän en kiellä mitään. Mähän on avoin kaikelle. Mutta se, miten toiset ihmiset sitten niitä niin sanotusti tyyntää tänne YouTubeen, niin jonain 110% totuutena ja kaikki muut, jotka sitä vastustaa, niin ovat sitten jotain ihan muuta suunnilleen näin, tälleen niinku karrikoitu. Mutta tota, mutta tää nyt on ilmeisesti mennyt, Olli Hakalalla on mennyt tunteisiin ja monella muullakin mä oon huomannut sen, että mikä parastahan on se, että siellähän on tämä demonipaholaisosastohan on heti tietenkin siellä korppikotkat niin sanotusti siellä tota, siellä ollaan heti haaskalla niin sanotusti, että mähän oon sanonut monta kertaa tätä, että tota, että näähän yrittää kaikin keinoin saada Olli Hakalan esimerkiksi niin munkaan riitoihin. Ja, tota, ja nythän siinä on hyvin niin, se on niin näin lähellä niin se, että Olli, mähän kyllä, siis mä sanon ihan suoraan, että en mä tarvitse Olli Hakalaa yhtään mihinkään.
että niinku se voi ehkä olla jopa toistepäin. Jos niinku puhutaan niinku jostain katselukerroista, jos joku ajattelee, mä en ajattele tätä näin, en tietenkään, mutta siis mä oon vaan kuunnellut, mitä tuolla eräillä kanavilla puhutaan, niinku, että Olli ei pärjää ilman podia ja kaikkea tämmöistä ja mitä kaikkea muuta. Mutta mä oon sanonut, että tälle hännystelylle, tälle paholaisten hännystelylle, että niinku nolla toleranssi eikä näyttökertoja niin paljon kuin ihmiset pystyvät. On se hyvä, että ihmiset katsoo ja tietää, missä menee ja kaikki. Tässä on tullut hirveästi screenshotteja ja kaiken näköisiä videopätkiä ja muita ja kaikkea. Niin No niin, pieni breikki oli tossa, niin pakko pitää laittaa. Unohdin yhden videon liittää tohon noin, mutta sain sen nyt laitettua, niin toivottavasti toi nyt asetukset on kohdallaan tuo, mutta katsotaan kohta se, mutta mennään eteenpäin niin sanotusti tässä hommassa nyt, niin tulee omaa korvaa vähän turhan kovaa toi musiikki tuolta noin, niin joutuu taas vähän säätämään tässä, mutta ei se mitään, mutta joo, tässä on nyt havaittavissa nyt sellaista, että nythän mä oon sanonut koko aika, että pidot paranee loppua kohden, tässä näin mennään ja kuinka tää vastapuoli täällä, tää lahtarikartti yrittää tätä kiilaa ovikiilamaisesti työntää tänne väliin ja varsinkin esimerkiksi minun ja Ollin väliin, että pääsevät sitten raiskaamaan Ollin oikein kunnolla, niin hän on mennyt tunteisiin noi asiat nyt ja muuta ja niin kuin mä oon aikaisemminkin sanonut, että se edellisen videon esimerkiksi tää näin, mitä mä laitoin siinä, mikä näkyy, oli se, katsokaa edellinen V-login loppu. Oliko se edellinen vai sitä edellisen V-login loppu oli se, missä Olli sanoo tästä, kun Tontsa sanoo, että kysyy umpikännissä siinä, että joko sä oot ottanut sieltä antikristukselta ne modet oikeudet pois, niin Olli vastaa, että podilla on vielä modet. Mä en edes tiennyt, että siis kun mä en oo kattonut, kun siis kyseinen herrahan, niin kuin tämä Tontsa, niin hänhän poistaa kaikki livet ja sit niitä ei pysty kelata, niin ei voi tietää, että mitä siellä on puhuttu ja muuta, mutta niin kuin tällaistakin oli siellä. Mä en edes tiennyt, että tämmöstä oli tästä, että yksi päivä vasta näin tämänkin, niin mun mielestä toi oli jo niinku loukkaavaa niinku mua kohtaan, että Ollihan ei niinku lähtenyt tätä millään tavalla niinku kiistämään ja ojentamaan tätä Tontsaa tässä millään lailla. Ja mä sitten, kun sieltähän alkoi tulee nyt kaiken näköisiä raamatun juttuja ja muita, että tässä nyt mulla vähän niinku haiskahtaa nyt tässä semmonen niinku ylipäätänsäkin, että niinku, et nyt ei niinku omasta toiminnasta oteta niinku mitään vastuuta, eikä varsinkaan puolusteta kaveria tai kavereita, kun niitä potkitaan maassa. Että Ollihan on omien sanojensa mukaan niin entinen kiusattu työpaikalla ja ilmeisesti koulussakin ja näin poispäin, ja niin kuin Tontsakin on. Ja näähän on just silleen, että musta vähän tuntuu nyt siltä, että halutaan pysyä tällä mukavuusalueella, ettei vahingossa jouduta itse sinne hampaisiin yhtä enempää. Minähän en ole tässä mitään, niin kuin Olli laittoi mulle viestiä, että minä olen pyysin, että ota minua hampaisiin. En mä mihinkään hampaisiin ole ketään ottanut, vaan mä sanon vaan sen, niin kuin se asia on, että mitä ei kannata tehdä ja mitä pitäisi tehdä. Näin se homma nyt vaan on, ja mä voisin nyt ensimmäiseksi tässä, mä en muista kaikkea, mitä sanoinko mä tässä nyt kaikkea, mitä piti sanoa, niin se piti sanoa vielä, että Ollin tukihan oli tässä, että kun tässä on nyt täällä kellarikanavalla, tämä tehdään kellarikanavalle, voi olla, että parin kolmen päivän päästä pääkanava aukeaa, en muista sitä päivämäärää, mutta se, että siinä kuukaudesta 3 viikkoa pannissa, niin se on aika paljon, mitä tässä välissä on tapahtunut, kolmas maailmasta on melkein syttynyt ja kaiken näköisiä muitakin asioita, että kova on sensuuri, ettei saisi puhua mistä asioista, mutta
Minä en ole ainoa siis, että täällä YouTubessa on sensuroitu tiettyjen juttuja, niin kuin esimerkiksi näiden sotahommien takia, että siellä on myös Richard Medhurst on aika kovan aikamoisen cancelonin kohteena ja tulot on viety sieltäkin ja muuta. Ja tämähän on nimenomaan se, että tämä elinkeino halutaan niin kuin tuhota. Ja mullahan nyt kävi silleen, että mä sanon aikaisemminkin, että jos vaan millään pystyy, niin älkää laittako täältä Googlen kautta mitään lahjoituksia. Niin kuin, että se tilinumero on sitten erikseen, että ja sekin vaihtuu nyt toi tilinumero tuossa noin, niin, että siellä pääkanavalla, niin mä vaihdan sen. Se on varmaan jo tämän jälkeen vaihtunutkin se tilinumero, mutta kuitenkin, niin Googlehan siis on vienyt multa nyt pidättänyt 500€ rahaa, että sen varoituksen takia, että tuli varoitus, niin miettikää, Google vei mainostulot ja rahat. Joo, sä oot nyt puhunut salaliittoteorioita, niin otettiin sulta rahat pois, että meikäläisen loppuvuoden ruokarahat niin sanotusti Google varasti, että mehän elämme ihan täydellä tämmöisessä tyranniassa jo tällä hetkellä, että voisi verrata tämmöiseen Kiinan sosiaaliseen luottoluokitusjärjestelmään, että jos ettei niin kuin käsketään tai puhut jotain, niin sulta sitten viedään ne tulot, että lahtarikaartilaiset, kun kuvittelette saavan jonkun palkinnon täällä, kun te jahtaatte esimerkiksi meikäläistä, niin unen näitte. Te nimenomaan viette itsenne sinne tyranniaan. Te viette meidät kaikki sinne tyranniaan, jos te ette ala pikkuhiljaa tässä nyt heräämään, että tää juna menee ja tää menee todella kovaa. Ja se on nimenomaan näiden NPC-papukaijoja kaikkien näiden sohvan takana peukaloa imevien ihmisten vika, jotka eivät tätä hulluutta ole missään kohtaan vastustaneet. Suomessahan on jo alkamassa Blörenä Blandemia 2.0 on täyttä häkää päällä, että siellä Emelski on menossa jo Blörenä testiin. Että näin lastenrattais, kun mä oon sanonut, että nämä kaverit on näin lastenrattais, nokka vuotaa siellä kaikilla Suomessa suurin piirtein, mitä kuuntelee ihmisten puheita ja seuraa somea ja mitä tulee viestiä, että kipeänä on yksi on toinen ja mistä liian johtuu. No siellähän on tuttu ja turvallista. En tiedä ihan, onko kaikkialla paikkakunnissa, mutta monessa paikkakunnassa on tullut tuossa viestiä, että siellä on pop-up-pisteet avattu ja uutta shottia menee jo. Eli shettingihän on ihan täysin päällä jo tässä näin. Myös en osaa sanoa millä prosentilla, mutta sitä on. Muistakaahan hakea Raunokin hakea se kaikki, mitä valtio käskee. Niin kuin olet itse sanonut. Ja myös se pannuhuoneen paskapuhelin, tai miksi nyt sitten haluaa sanoa sitä, että nämähän on vain itse, siis siteeraan vain henkilöitä, mitä henkilöt ovat itse sanoneet, että kaikki haetaan, mitä käsketään, niin kuin, että muistakaa mennä sitten sinne viimeisellekin lopetusshotille, kun se tulee, että täällä olisi tällainen, että muistakaa mennä sitten sinnekin. No joo, ei nyt olla liian ilkeä tässä, mutta siteeraan vain henkilöitä itse, mutta. Ja tietysti kaamos, D-vitamiini, muistakaa, podin terveyspaketti voimapuodista noin -20% on siinä hyvä alennus. Eli siinä on NAC, Megaforce, Skippolleni ja D-vitamiini. Se kannattaa kaikkien tilata. Olit ottanut sitten shotteja tai ei. Sitten mustalla hunajalla on tuossa nyt ollut taas ihan hyviä tuloksia, että on ketkä on näitä tuttuja turvallisia ottanut, niin mustalla hunajalla on nyt sitten sottihaittoja. On, ihmiset on saanut sitä kautta hoitoa, että Harri on tuossa pari asiakasta hoidellut. Ja kaikki on tietysti yksilöllistä, että ei täällä nyt mitään ikuista elämää kenellekään voida täältä kautta tarjoilla. Että se ehkä tulee sitten jotain muuta kautta se ikuinen elämä, jos joku semmoiseen uskoo. Mutta Ja tämäkin menee hirveästi tunteisiin, kun täällä on nyt tosi hyvin ihmiset, ollaan paranneltu ihmisten terveyteen jopa. Siis en nyt sano, että nyt tässä, mutta aikaisemmin on näitä syöpiäkin paranneltu ja ainakin helpotettu niitä. Että siihen on monta eri asiaa, niin kun, että ei voi suoraan sanoa, että joku tietty tuote, vaikka siitäkin ollaan näytettynä. Tämäkin menee hirveästi tunteisiin, että mitä täällä ei saisi tehdä ja parantaa. Että ollaan niin Big Pharma-uskovaisia, että kaverit on niin lastenrattaissa, että ei mitään tolkkuja kuvittavaa, että nyt jotain poletteja siellä, jotain kaulusmerkkejä saavansa ja kuvittelemaan, että minähän sanoin, että tämä meni näin ja näin, että esimerkiksi nyt Ollin tilannetta, että no mennään siihen
kirjeeseen kohta, tai siis tuohon viestiin, mutta tässä on sellainen homma, että kun tuolta alkoi tulee näitä raamattua kaikkia kirjeitä, korintolaiskirjeitä ja muita tämmöisiä, kun mä sanoin aikaisemminkin, että pitäisi niinku pikkasen ottaa niinku vastuuta teoistaakin niinku, ja se, niinku seisoo rintamassa täällä, niinku. Mikä oli se Ollin tuki oli tähän näin, että älä mainitse nimeäni tällä kanavalla. Mitä vähemmän mainitset nimeäni tällä kanavalla, niin sitä parempi. Eli siinä oli se Ollin tuki, kun kaveria potkittiin maassa se kaksi vittu vedetty tuolla niinku luupattu noita videoita ja törkeitä kunnianloukkauksia. Siellä oli taas edellinenkin toi yksi live, niin törkeitä kunnianloukkauksia. Ja nythän oli tässä mun ensi esitykselläkin, kun mä katsoin tuossa noin. Katoin viime yöstä ensi esitystä, sitten, mitä tuolla tahan toisella, siellä eräällä striimillä katsottiin sitä suoraan, no eipä se nyt yöllä ollut katsojia ihmiseltä nukkumassa, ja tota, kun ei ole kaikki varakanavaa löytänyt vielä, että siellä jo puhuttiin jostain, että mä harrastan seksiä ton Sakiran kanssa suurin piirtein ja tämmöistä. Näillä ihmisillä on todella sairas ja perverssi, tämä niinku, sairas perverssi tämmöinen, niinku, tää niinku heillä pyörii tällaiset ajatukset päässä, niinku mä oon puhunut tästä nekrofiliasta, että nää koko aika pyörittää näitä nekrofilia kommenttia. Sitä on tullut taas niin paljon jo jumalauta, että on joutunut lyömään taas porukkaa. Ihan suoraan nyt niinku ei ole mitään varoituksia tuossa kommenttiosiin, kun kirjoittelette, niinku live on sit eri asia, että siellä voi astentaa varoituksia, mutta tuolla kommenttiosiossa niin löin jo useamman tota, löin suoraan jo Banaanisaarille, että se oli sit siinä, että teidän kommentoinnit, niinku, että kun ei ole niinku mitään, ei muuta kuin tarkoitus vaan hajottaa ja yrittää saada pahaa oloa näillä esimerkiksi nekrofiilikommenteilla ja muilla. Että nää pyörittelee niinku nekrofiliaa ylilaudasta nyt puhumattakaan. Tuossa oli, levelillä oli, että ylilaudan pitäjä on tuolla Gibraltarin saarmalla, niin pitää ilmeisesti hyvää tiliä tekee tällä näin tällä paskanjauhamisella tuolla ylilaudalla, että miten sitä niinku, sehän pitäisi täysin niinku kieltää toi toiminta. Että Slimmi oli sanonut, että pitää olla niinku joku sananvapaus, niinku, että pitää olla ihmisillä sananvapaus. Niinku. No joo, sananvapaus on sekin, mutta se, että joku platformi annetaan niinku olla pelkkää paskajauhantaa, niinku pelkkää paskajauhantaa ja törkeisiä kunnianloukkauksia ja perättömiä asioita levittämiseen, niin kyllähän jumalauta tällaiseen pitää puuttua. Et sananvapaus voi olla, että saadaan meidänkin sanoa, mitä mä haluan täällä, että se on sitten eri asia, että vastuu sitten, että jos lähdetään levittämään jotain ihan umpipaskaa ja sitten, että jos se menee johonkin tonne noin jonnekin tutkintaan, mutta niinku lähtökohtaisesti. Eihän mulla ole mitään tarvetta täällä kenestäkään niinku huvikseen levittää mitään niinku paskaa. Niinku, että se on eri asia, että mitä nämä tietyt ihmiset sitten tekee niinku omalla naamallaan muun muassa täällä YouTubessa. Ja ainoastaan vain tarkoituksen mukaan se, että kun kanava on esimerkiksi perustettu pelkästään maalittamiseen. Ja nyt ollaan niinku monella kanavalla, tämäkin tietty kanava, maalittamiskanava ja muita, näitähän on useita kanavia. Nyt ollaan taas täällä, että tää on vaan huumoria viihdettä, että huumoria viihteen taakse niinku, taas saatana. Mä muistan, oliko se Tampereen Tero vai kuka se oli, mä tuosta Maahonkivenellekin laitoin viestiä, että kuka se oli se saatana, se yksi, joka silloin, me joskus silloin keskusteltiin tästä asiasta silloin, kun metsästettiin tuolla Hunter Call of the Wild, oliko 2017 vai 2018, kun puhuttiin. Mä en muista, mikä se oli se vuosi, mutta kuitenkin joku oli teki tämmöistä, jota perseli täällä YouTubessa, niin mukaan joku hahmo, että yritettiin piiloutua jonkun hahmon taakse, että sä voit tehdä niinku ihan mitä vaan, ei se kato, me ei se ihan tälleenkään kuule mene. Ja jokuhan sanoi, että pitää katsoa se peiliin. Ei mun tarvii katsoa yhtään mihinkään peiliin. Mun tarvii katsoa yhtään minnekään peiliin. Ei yhtään mitään. Mä olen täällä ollut niin sanotusti kritisoimassa ja jahtaamassa niin kuin eli tuonut totuutta niin kuin ihmisille tästä maailman hullusta tilanteesta ja mitä kaikkea täällä tapahtuu ja mitä mä olen niin kuin itse kokenut ja nähnyt. Ja yrittää muuttaa maailmaa parempaan suuntaan, ennen kaikkea Suomea. Ja mitä mä olen saanut? Enhän mä sano mitään muuta kuin sitten näitä tietyiltä ihmisiltä paskaa päälle. Hehän jahtavat, eihän heillä ole mitään omia argumentteja. He ei yritä tehdä yhtään mitään Suomen pelastamiseksi. He jahtavat vain todellisia patriotteja. Näin se menee. Jos se vittu ymmärrät tätä, niin mä en voi sille yhtään minkään. Mutta 24 minuuttia on tämäkin video mennyt, vaikka tää piti olla 15 minuutin video, mutta mennään eteenpäin pikkasen tässä. Mä luen nyt ensinnäkin sieltä Ollilta alkoi tulee niitä viestejä, niin mä laitoin sitten Ollille sitten viestin takaisinpäin, että
tällaisen viestin laitoin. Niin kuin, ja siellä oli, mä ajattelin päässäni ja muuta, ajattelin, että jos Olli lähtee tähän leikkiin nyt mukaan ja muuta, mä sanon, ja toivoin itse tonne korkeampaa voimaa, että puuttuu siihen sitten sillä määrin tavalla, millä itse mitä pystyy, että mä en pysty, mulla ei oma kanava, ei ole tuota pääkanava jo käytössä, että niin en mä tiedä mistä se sitten johtuu, mutta siellä oli tota, Olli ei ainakaan pystynyt omaa liveä oikein kunnolla pitää, että siinä oli, Hesehän siellä ihan hyvin piti puoliaa siinä ja tota, hyvää keskusteluhan siinä oli, mutta sitten YouTubehan laittoi sen striimin kiinni, että tota, et siellä jotain häiriö oli, olihan siellä levelilläkin ja muuta, mutta tää oli varmaan sitten tämmönen kohtalo sitten tässä, että siellä ei sitten, että pitäisikö vähän miettiä, että mitä oikein touhutaan, mutta mä vastasin Ollille niihin korintolaiskirjeisiin ja mitä sieltä tuli, niin kuin, että siellä vaan niin kuin lupattiin sitä. Joku ääniviestikin tullut, mutta en ole Olli kuunnellut, ja tota, jos kuuntelet tätä näin, en ole kuunnellut, enkä halua kuunnella nyt yhtään mitään tässä kohtaa. Että katsotaan myöhemmin sitten, että se riippuu ihan Olli susta, että miten sä nyt, tota, miten sä itse, se sun seuraava peliliike on nyt tässä, että miten sä meinaat tehdä tässä, että. Mutta niin kuin mä oon sanonut, niin nolla toleranssi sille hännystelylle, ja Olli on lähtenyt tähän hännystelyyn nyt paholaisenkaan. Ja tota, pitäisi tässä kohtaa niin kuin ymmärtää niin kuin nyt nämä asiat, mutta ei ilmeisesti, vaikka kuinka niitä nyt luetaan ja kaiken näköisiä kirjeitä ja mulle suositellaan, niin mä vastasin sitten Ollille tälleen näin. Vastasin tuossa muitakin, mitä mä luen sitten, että miten olisi Emelsiltä, Tontsalta ja muilta huomionhakusääliä tai miksi sitä haluaa nimittää. Ja sitten Jaanahan sinut kuulemma on jo heittänyt pois kanavalta, jos oikein kuulin. Mun mielestä Olli puhui tästä itse muutama lähetys sitten, että hän oli mennyt sinne vähän niinku luikerrallinen takaisin, niin Jaana oli sanonut, että oli heittänyt sen pois sieltä. Että Jaanahan on kanavalta heittänyt pois kanavalta, jos oikein kuulin. Mä varoitin siitä pahuuden hännystelystä. Mitä siitä seuraa? Ja tässä on nyt tulos. Rivit sen kun harvenee, niin kuin olen sanonut. Mietin usein, että onko ihmiset eri taajuudella, kun eivät tunnu ymmärtävän, mitä puhun. Mistä se sitten johtuu? Vihtapöksystä, aivopesusta, propagandasta vai mitä helvettiä? Kysymysmerkki. Kaikkien puolia tässä on pidetty. Ikävät asiat on sanottu niin kuin ne on. Ja tässä on kiitos. Olen hyvin pettynyt moniin ihmisiin. Seuraan intuitioni, mitä olen pitkään jo seurannut. Ja se on kannattanut. Parasta tässä ajassa on se, että tämä paljastaa kaiken, ennen kaikkea kuka katsoo ja kuka ei katso vierestä, kun kaveria potkitaan maassa. Mukavaa sunnuntaita Suomen Pori, hasta lueko. Näin. Tällaisen laitoin Ollille. Että tota, ja tähän tuli, ja sitten mähän puhuin tuossa aikaisemmalla videolla ja logissa, V-logissa, niin puhuin tässä V-login vitosessa. Puhuin tästä kansa-asiasta. Ja täällä on tota, realistinen suomalainen on tota kommentoinut tähän tälleen, että tota, Tontsa pitää antikristuksena ja Olli hyväksyy tämän. Ollilla juttu lentää ja kertookin asettamistaan sanktioista. Miksi Olli ei ojentanut Tontsaa antikristusnimityksessä? Tämä kantsis Ollin miettiä ja kertoa, mikä on hänen käsityksensä mukaan antikristus. Häneltä uskovalta olisi kannattanut asiasta keskustella Tontsan kanssa. Olihan siellä pari muutakin tyyppiä, joille varmaan myös on epäselviä nämä lopunajan käsitteet. Ottaen huomioon, missä porukassa Olli tuossa on, niin vaikutti olevan hyvää pataa noiden tyyppien kanssa. Niin mäkin ihmettelin, että mitä helvettiä se meni oikein sinne niin kuin hännystelemään. Mitä se oikein meni sinne? Mitä sä Olli kuvittelit niin kuin saavuttaa, että sä menet sinne Tontsan lähetykseen vielä? Ei tulekaan seurattua noita kanavia, niin en tiennytkään millaisia... Millaisista striimiin lentäviä Ollikin on. Olli hyväksyy Tontsan ja Tontsan striimikaverit. Tontsa puhui tuossa kännisen äänen, että Tontsahan oli ihan umpikännissä. Ja siihen nähden, millaisia kurinpalautuksia on antanut joillekin naukkailijoille, anteeksi, ja tupakoiville omalla striimillään. Niin mikä on syynä siihen, että Olli meneekin oman striimiyleisönsä ulkopuolelle esiintymään joukoissa, joita ei haluta omalle striimilleen.
Ollin seuraaminen on todellakin vähentynyt ja tulee loppumaan. Uskottavuus heittelee, ei kannata haaskata omaa aikaa noihin. Muutenkaan ei kannata käyttää aikaansa tyhjänpäiväisyyksiin. Body sun striimit ei lukeudu niihin. Tsemppiä sinne. Kiitos hyvästä kommentista. Joo. Tätä mäkin olen, niin kuin tästäkin mä sain aikaisemminkin jo viestiä tuossa, että mitä se Olli oikein tekee siellä. Niin mäkin kysyn, että mitä helvettiä se menee niin kuin sinne hännystelee. Että mikä palkinnon sä Olli kuvittelit saavansa siihen, että sä menet sinne Tontsan striimille ja muuta. Ja tässä ei vielä kaikki. Kuunnelkaas vielä tämä. Ja tässähän tää yksi niin sanotusti ei ihan pääpaholainen, mutta sanotaan, että pääpaholainen pääpiru täällä Inter, siis täällä, niinku, täällä perkausskenessä niinku, tämä paholaispääpiru. Tietenkin on vielä korkeampi piru tuolla YouTuben ulkopuolella, mutta tämä eräs pääpiru tässä paholainen. Eli Kokkolan katiskan koho, a.k.a. verkon paino, niin hän on kirjoittanut tällaisen postauksen. Niin missä se nyt on tuolla? Ja näin Podi heitti Ollinkin pussin alle. Olli Hakala, sua koitettiin varoittaa tästä, mutta kuuntelitko varoituksia? Et. Tämä sama kohtalo on ollut myös monilla muilla tubettajilla. Olli, sua koitettiin varoittaa, mutta valitit vaan, että sun ja Podin väliä koitetaan sotkea. No sitähän sä oot tehnyt pitkään. Se, miksi minä olen striimannut vähemmän, niin yksi syy on se, että mua ei voida syyttää tästä, mitä tulee tapahtumaan. Sille on mitään väliä, että striimasit sitä et. Olli teki tämän ihan itse. Tämä oli nähtävissä. Nyt sulla on Olli mahdollisuus taistella Podia vastaan tai alistua raukkamaisesti Espanjan vuorisaarnaajalle. Niin tässä Olli valitsee nytten tämän, että mihin hän lähtee. Lähteeköhän näiden vihtapöksyjen mukaan, jotka on tämäkin henkilö on maalittanut Ollia pedofiiliksi, vaikka hän jotain muuta väittääkin. Kaikki ovat tarkistettavissa hänen kanavaltaan, että mitä hän oikein tekee. Että mä nyt niinku erittäin tarkkaa, jos Olli katsoo tätä näin, mä erittäin tarkkaa nyt niinku mietin ne seuraavaa liikettä. Että mikä on niinku seuraava liike. Ja ennen kaikkea se, että ollaanko tässä toimittu oikein. Että niin kuin mä sanoin aikaisemmin, niin täällä ei ole sisällöntuottajia, niin kuin mä en ole nähnyt ketään. Mä oon erittäin pettynyt moniin ihmisiin. Täällä on kysytty meikäläisestä mielipidettä eri striimeillä tuolla eri niin kuin, jotka on vähän vähemmän aikaa ollut täällä, jotka on tosi isoja puheita ollut, että seisotaan rintamassa ja niin kuin pidetään kaverin puolia, niin siellä on sanottu, että en mä ota kantaa, että aihe on niin tulenarka. Elikkä pelätään paskahousuja, velliperseitä. Elikkä ei uskalleta ottaa kantaa, että pelätään niin kuin näitä ilmeisesti näitä perkaajia tai jotain muita. Ei ota kantaa. Eikä sanota, että itse kommentoidaan sellaisia henkilöitä, että mä en niin välitä tai että en arvosta ihmisiä, jotka on niin joo-joo-miehiä, että ei ota kantaa. Mutta sitten kuitenkin itse on se, että mä en ota kantaa. Mä voin ottaa kantaa ihan kaikkiin asioihin ja aina otankin niihin asioihin kantaa ja annan positiivisen ja negatiivisen palautteen. Et se on niinku ihan päivän selvää. Ihmiset, jotka vain katsovat vierestä, niin emme kantaa, emme puutu tuohon. No, nämä on niinku... En mä niinku löydä sanoja. Mä oon niin paljon pettynyt ihmisiä. Ja tuolla niinku... Nyt tietenkin niinku viikosta toiseen niinku jotkut ihmiset pyörii tuolla. Esimerkiksi Anne Vapa on hyvä esimerkki. Että mitä hän menee esimerkiksi tonne Tontsan liveen. Mä en ymmärrä, mitä helvettiä hänkään menee sinne liveen. Hänethän haukuttiin heti seuraavassa livessä, haukuttiin paskaksi ja ryssäksi ja miksi kaikeksi muuksi putinistiksi. Ja silti mentiin vielä sinne. Ja sitten mä en ymmärrä, mitä Petri Kaivantokaan on tehnyt täällä yhdellä kanavalla. Mä en ymmärrä. Mä en tiedä, että eikö nämä ihmiset seuraa, mitä täällä YouTubessa tapahtuu. Että kuvitteleeko ne, että saavansa jotakin, että sitä kautta näkyvyyttä jotenkin ajavansa, että ne luulevat kuuluvansa nyt johonkin hyvää porukkaa. Eikö tää on nimenomaan se paskaporukka, minkä takia nämä asiat tapahtuu.
Ja sieltä kanavalta ei saa sitä huomioon, jos jotkut ihmiset kuvittelee saavansa huomiota. Mä toivon, että Kaivanto esimerkiksi, kun on ollut täällä Tontsan kanavalla nyt, että hän ei tiedä, missä hän on. Koska niin Tontsahan on ihan umpinatsi. Ja hän pyörittää noita ukronatsin lauluja ja kaikkia, niin kuin eilinenkin live oli, niin natsilauluja oli. Ja ihaillaan näitä, mitä Ukrainassa on esimerkiksi tapahtunut. Että no, sekin porukka, mikä siinä yhdellä lauluvideolla, niin nehän on kaikki käytännössä tapettu. Että se oli se porukka semmonen. Mutta siis tuon näkee ihan selvästi niinku, ja sitten pyörii, mainostekstit pyörii siellä näet tietyt, en edes mainitse näiden henkilöiden nimiä, mutta tietyt mainostekstit pyörii siellä, ja kaikki viittaa siihen niinku meikäläisen niinku mustamaalaamiseen. Kaikki liittyy siihen, niin. Ja Tontsahan on siinä tilanteessa tällä hetkellä, että hän on valmis myymään vaikka äitinsä, että hän saa huomioon täällä YouTubessa. Ja hän nimenomaan soittelikin mulle. Tai sitten se oli joku trolli. Tai sitten hän on poistanut sen. Mä en muista näitä päiviä enää esimerkiksi, että milloin on. Mutta mulle on tullut Instagramiin, on tullut useita viestejä tuli. Ja sitten tuli soittoja, missä näkyy, että Tontsa soittaa ja mun piti pakko estää se. Että en voi olla, että se on se trolli, mutta sähän pystyt niinku poistamaan niinku ne soitetut puhelut sieltä, että sä poistat sen keskustelun ja avaat sen heti uudestaan ja lähetät siihen jotain viestejä, niin sillähän se on niinku periaatteessa peittänyt jälkes, että niinku, et en mä oon soittanut. Näin se menee. Ihan vittu yksi hailee, onko soittanut vai ei, mutta kuitenkin se mun Instagrami ilmoitti, että Tontsa-niminen profiili soitti mulle. 3 kertaa soitti. Ja helvetin pitkään antoi soittaa vielä. Mä en pystynyt tekemään mitään. Mä painoin ekan kerran punasta ja toisen kerran soitti pitkään. Ja toisen kerran, niin kolmannen kerran, niin mä muistaakseni kans painoin punasta. Ja sit mä yritin etsiä, mistä mä saan helvetti pois päältä nämä ilmoitukset, kun sieltä tuli vaan soittoi. Se on nyt toinen kerta, kun joku yrittää mulle soittaa pitkään. En mä oo mikään päivystävä puhelin täällä, että mulle voi vaan soitella silleen niinku tälleen. Joku, että miksi se vastaa? Miksi mä vastaisin? Mikä helvetin velvollisuus mulla on vastata yhtään kenellekään niin Tontsalle tai kenellekään muullekaan niinku. Mutta tämähän on ihan sairasta tää Tontsankin vainoaminen niinku, mitä hän tää Sirsei koskaankin kanavalla puhuu, että hän haluaa mua panna perseeseen ja muuta, ja tää punainen sohva juttu ja mistä oli, että niinku, mistä nyt, että päässä sit seuraavaan juttuun. Että mä olen niinku levittänyt jossain Gröningin, jossa Telegram-ryhmässä jotain Tontsan vanhoja jotain videoita, mitä hän on sekoillut täällä YouTubessa. Että no, mä en ole ensinnäkään missään Gröningin ryhmässä. Niin sä paitsi siellä on joku YouTube-kanava kulma on täällä, missä löytyy näitä Tontsan sekoiluita. Ja nekin on menneitä asioita. Hyvä, että Tontsakin on muuttunut, mutta kun hän sanoo sitä tää kaksinaismoralismi. Että tehdään muuta ja itse on kuitenkin tehty samaa. Niinku itse on niinku nyt mitä itse joutuu kokemaan, niin on tehnyt sitä samaa aikaisemmin. Mut se, että se menee niinku näin päin, niin tää on tässä sitä surullista. Ymmärrättekö sitä? Että ollaan sekoiltu. Ja nyt sitten voisi kuvitella, että se on niinku loppunut, mut ei. Nyt se käännetään niinku, että itse luupataan vanhoja videoita ja jotain oletetaan, jotain vanhoja juttuja tai niihin kanavan näitä rikoksia ja tuomioita, mitkä on ihan tätä paskaa. Sit mä sanon, että mitä sä kaivelet jotain vanhoja juttuja? Ne on käynyt jo kerran poliisille ja syyttäjälläkin tuolla ja tietyt asiat niin koeponnistukset, eikä ne ole mennyt mihinkään eteenpäin. Että kun tää tietty henkilö täällä taustalla, tää pitkäaikainen vainoja ja mitä muuta täällä on näitä henkilöitä, en edes kaikkia tiedäkään, mutta tietyn ihmisen toiminta on niinku, se näkyy ihan selvästi niinku läpi tässä näin. Mutta se, että itse tehdään sitä toimintaa, ja sitten kun itse joudutaan siihen samaan, niinku nyt esimerkiksi nämä Tontsan vanhat videot, niin sitten ollaan heti joku raivo, jotain raivokohtauksia on vedetty tuolla, ja no ei voi tietää, kun videot on poistettu ja kaikki, mutta no, mut kuunnakaas tällainen niinku esimerkiksi tääkin on niinku mä oon sanonut aikaisemmin, niin että Gröning on niin säälittävä. Se on niin pelle kuin voi olla mun silmissä. Jos ette te jumalauta näe tän niinku läpi, niinku
kyllähän nyt monet on niinku kyllä nähnytkin tällä läpi, että kuinka epäaito tämä ihminen on. Mutta katsokaa niinku tämä video, että se mitä kaikki tietää, mitä Tontsa on tehnyt, tässä nyt muutaman viikon, ja tietty porukka. Ja Gröninghän on tietysti täällä samassa jengissä ja täällä moderaattorinakin täällä näin täällä maalituskanavalla, lahtarikaartikanavalla. Ja myös siellä sitten niin kuin meikäläistä haukuta ja muuta ja kaikkea tällaista ja lähdettiin sinne hännystelemään ja muuta. Ja sitten syytettiin näitä meikäläistä, mä oon keksinyt näitä Gröningin, näitä sekakäyttöä omilla striimeillä, että mä olen keksinyt ja valehdellut näitä. Niin. Kaikki on ollut itse nähtävissä täällä livessä, mutta kun herra on poistanut livet, niin sillä voi minkään. Mutta kattokaa tämä video, niin kuin, että mitä Gröning tekee tälläkin hetkellä. Tämä on ihan pari päivää sitten vanha video. Joo. Ensi alkuun kaikki sympatia törkeen maalituksen kohteeksi joutuneelle tubettaja Tontsalle. On toi niin kuin, ei mahdu mun kaaliin toi tommonen maalittaminen. Mä en voi sietää tollasta toimintaa alkuunkaan, mutta yritetään muutenkin aika törkeillä toimenpiteillä hiljentää kaveri. Niin, ja nyt kun tullaan sitten tähän näin, että mitä Tontsa on tehnyt? Mitä Tontsa on tehnyt viimeiset kuukauden niinku? Varmaankin tässä viimeisen kuukauden. Mitä on tehty? Meikäläistä on maalitettu ja jauhettu paskaa, minkä on keretty. Niin vittu Gröning puolustelee tällaista ja miettikää oikeastaan tätä vitu jengiä. Miettikää, että sen takia Suomesta ei tule yhtään mitään tästä toiminnasta, koska meillä on tällaisia henkilöitä täällä jossakin sosiaalisessa mediassa esiintyy, jona on vitun isänmaallisina. Nämä on ihan täyttä pohjasakkaa paskaa. Okei, siellä on Gröningilläkin ihan hyviä asioita, mutta mä en niinku edelleenkään ymmärrä, että mikä vittu tämä on tämä ongelma, että hän meni tänne näin. Että miten hän voi olla, mikä tässä on tämä motiivi? Mä kysyn aina näitä motiiveita. Mikä on tämä motiivi puolustaa Tontsaa, umpinatsi, Tontsa. Ja joku väittää jotain muuta, niin vittu kattokaa niitä vitun striimejä, mitä siellä tehdään. Minkälaista musiikkia siellä kuunnellaan. Ja minkälaista niinku Venäjä vihaa siellä on ihan niinku striimin alusta loppuun. Ihan järkyttävää niinku paskaa niinku. Ihan järkyttävää. Sitten kun tietää itse, mitä nämä ukronatsit esimerkiksi on tehnyt silloin jo sodan alkumetreillä. Silloinhan mulla meni sen takia kiehahtiin niin aika pahastikin silloin ja mä hyvin nopeasti asettuin niin kuin tonne Venäjän puolelle tuossa asiassa. Ja edelleen tänä päivänäkin. En mä muuttanut mielipiteitäni mihinkään tässä. Et mä ymmärrän ihan täysin. Sotahan pitää loppua ja ihmisten tappaminen pitää loppua. Mutta ne motiivit, minkä takia sinne on menty, ne on ihan täysin ymmärrettäviä. Jos et sä ole ottanut asioista silmään, niin mä en voi sille minkään. Sota on aina ikävä asia, ihmisiä kuolee, mutta motiivit, niin kuin mä sanoin, jos mä olisin ollut samassa tilanteessa, että suomalaiset olisi ollut samanlaisessa tilanteessa, porukka tuolla jossakin vainottuna, niin mä olisin tehnyt ihan samanlaisen peliliikkeen. Ne olisi vaan pitää tehdä ajat sitten. Kysymys kuuluukin sitten siitä, onko se täysin suunniteltua juttua, että sen on annettu tapahtua ihan tarkoituksen mukaan, että saadaan tää näin. Se on ihan eri asia. Minun pyrkimys on ollut ainoastaan siihen, että kuinka saamme säilytettyä mahdollisimman monen suomalaisen hengen, koska suomalaiset ovat todellinen uniikki kansa täällä. Alle 5 miljoonan kansa. Meidän mukaan alle 4 miljoonaa ja porukkaa nimittäin menee koko aika lako. Et niinku mä oon edelleenkin sanonut, niin niinku rokottamattoman suomalaisen heteromiehen siemenneste on kultaakin arvokkaampaa. Näin se menee. Ja muutenkin, joka on pitänyt itsestään huolta, mutta se, että kyllähän tämä nyt on nähtävissä, se on käytännössä Ukraina on sen sodan jo hävin, niin kuin mä oon sanonut tuossa, noin mulla on tullut V-logiikin, mä puhun siinä vähän enemmän tuosta muusta, mitä mä siinä puhuin, mutta se on käytännössä hävitty se homma, ja tämähän niin muuttaa sormin napauttamalla niin se blörönästä Ukrainaa, ja Ukrainasta sitten tuonne Gaza Israeliin. Jenkithän on hyökännyt Syyriaa nyt ja Israelihan on pommittanut Syyriaa. Ja niin kuin mä oon puhunut jo vittu kauan sitten, oliko se jo viime keväänä? Ei nyt, mutta sitällisen keväänä mä sanoin siitä, kuinka jenkit varasti Syyriasta 70 öljytankkerillista öljyä. Eikä siitä puhuttu yhtään mitään.
Ja samoin oli se, kun Israel pommitti Damaskuksen lentokentän ihan paskaksi. Ja me ei puhuttu yhtään mitään. Ja sitten täällä on nämä uskovaiheet on, että Israel on niin, ei saa Israelin arvostella Rothschildin valtioa. Tämä on erittäin hyvä. Tässäkin niin kuin jaettiin, kun mä sanoin aikaisemmin tossa, että tässä jaettiin nämä uskovaiheet niin kuin taas kahtiin. Mitä pienempiä porukoidin saadaan tämä jaettua ihmiset, niin sitä vähemmän, sitä kauempana me olemme sitä lopputulosta, haluttua lopputulosta. Näin se menee. Näin se menee. Et se on ihan sairas se tilanne tuolla Gazassa nyt. Et se on ihan, siitä ei oikeastaan voi puhua täällä mitään, kun täällä poistetaan kanavat ja kaikki. Että menkää jonne rumpleja tonne etsimään. Siellä on ihan hirveät asioita tapahtuu. Ja se, että miten nämä israelilaiset, esimerkiksi nämä sionistit, niin, mitä siellä on, niin miten ne niinku suhtautuu näihin gaasalaisiin tai palestinalaisiin. Miten ne, niin kuin, mä oon noita Omegle-keskusteluita nähnyt, missä te tiedätte varmaan mikä on Omegle. Elikkä mennään randomisti, mennään niin kuin, ollaan livenä tälleen näin randomisti jonkun tuntemattoman kanssa. Ja sit se niin kuin, arpoo sieltä sulle jonkun toisen niin kuin, käyttäjänä, sitten voitte keskustella keskenään. Niin siellä on ollut niin kuin, sitten palestiinalaiset ja israelaiset ja sitten on ollut israelainen joku ihan jostain ihan muualta päin maailmaakin, niin on ollut keskusteluita tästä, että kyselty, että miten siellä menee. Se on ollut niin törkeetä, se on ollut ihan sairasta se kielenkäyttö, niin kuin, että mä ymmärrän ihan täysin nyt, että nämä asiat niin kuin, tapahtuu, mutta kaikkihan on aivopestyjä. Kaikkihan me olemme uhreja enemmän ja vähemmän propagandan uhreja. Että näin se menee. Mutta vain rauha on vaihtoehto. Mut kun eihän nää, kun nää on, niinku Emelssikin on ihan lasten rattaissa, niinku, että esimerkiksi niin hän on menossa jonnekin jonne testeihin suurin piirtein tuolla kuulin, mitä hän puhuu, että nokka vuotaa vähän, niin kohta ollaan jossain testeissä. Uskotaan tähän, tää porukka on niin lasten rattaissa, mä oon sanonut, tää on niin lasten rattaissa. Muistakaa mennä hakemaan ne uudet nytte, mitä mä äsken aikaisemmin striimillä tuossa, tai alkumetrillä sanoin, niin muistakaa mennä hakemaan ne tutut ja turvalliset uudet, siellä on tarjolla uutta jo. Oi. On se kumma, että miten ihmiset on kipeänä. Miten on ihmiset, ihan terveet ihmiset yhtäkkiä kipeänä, niin kuin, että jatkuvasti kipeänä. Ja mikä näitä tiettyjä ihmistä yhdistää? No niillä on kaikilla tää. Nythän meni tää Friendien näyttelijä, tää Chandler. No tutut ja turvalliset. Aira Samulin, tutut ja turvalliset. Ja vasta meni joku reilu parikymppinenkin nainen meni yhtäkkiä, niin kuin. Kaikki, mikä kaikkia ihmisiä yhdistää. Tää äkkikuolema uusi termi, niin kuin mikä on sudden death vai miten se on. Äkillisesti kuollut on uusi tämmönen, niin kuin, kuolin syy. Äkillisesti kuollut. Että näin. Näin se tapahtuu. Ei ole helppo olla oikeassa, hyvät ihmiset. Ei ole helppo olla oikeassa. Mä sanoin silloin, että me tullaan todistamaan niin jalkapallopeleissä tai missä tahansa muualla mediassa, kun näyttelijöitä, urheilijoita, mitä tahansa julkisuuden ihmisiä kuolee. Näin tulee käymään ja näin on käynyt. Ja tämä tahti tulee tästä vain kiihtymään. Näin se menee. Mutta löytyy myös vastalääkettäkin niin sanotusti, mutta tästä ei voi enempää sanoa, että jos jotain kiinnostaa, joka on ottanut esimerkiksi tuttu ja turvallista, niin tuolta yläkulmasta, niin sieltä muun muassa saa helpotusta, jos kiinnostaa oma terveys. Niin en mä tiedä, onko mulla tässä nyt enää mitään muuta sanottavaa, että katsellaan sitten enemmän kölinalin vetämistä, kun mä saan ton pääkanavan päälle, että mä tuun uppimaan nämä kaikki videot täältä kanavalta tonne pääkanavallekin sitten, että mutta tää nyt oli vähän rönsyilyä ja muuta tässä näin, mutta ei tässä nyt sen ihmeempää, niin kuin mä sanon Olli sulle, mulle sua Olli mitään vastaa, mutta nyt sä puhut myös itsekin siitä, niinku näistä asioista, niinku ja niin mitä on esimerkiksi perattu näitä asioita Olliakin, niin kyllä siellä on niin tietynlaista niin totuuksia. Mä en lähde haukkumaan mitään, niin nostamaan mitään huonoja piirteitä tässä koko ajan erikseen esille tai jotain mitään muita. Niin
Mutta se, että ei voi koko aikaa niin kuin piiloutua jonnekin Raamatun taakse. Että pitää koko vastuu ottaa myös teostaakin tässä, niin kuin, että mitä on käyttäytynyt, mitä nimenomaan ei ole käyttäytynyt. Näin se menee. Mä en ole mikään joo-joo-mies edelleenkään. Mä en kattele tällaista sivusta. Ja tahti tulee tästä kiihtymään vielä. Et mä uskon epäilen vähän, että Olli ei välttämättä kestä tätä. Mut täällä kestää perse merivettä. Näin se menee. Tää mitä tässä on yritetty nyt tehdä. Oikein isolla voimalla. Se on se asia menee just päinvastoin, mitä te kuvittelette sen menevän. Täällä ollaan niinku kovemmassa kunnossa kuin koskaan henkisesti ja fyysisesti. Koska tahansa voidaan vetää porukka, kuka tahansa kölinali. Näin se menee. Näin se menee. Ei ole helppoa olla oikeassa monessakaan asiassa, mutta niin kuin mä sanoin, niin mä olen avoin kaikelle. Ihan kaikelle. Tuolla oli yksi hyvä kommentti, oli vielä, onkohan mulla vielä täällä se tallessa vielä jossakin. Ottakaas hetki, katsotaas löytyykö. Mä pistän tuon hetkeksi pauselle. Pauselle laitan mä myös etin sen. Etin ton kohdan vielä tosta noin, että mun piti lukea yksi kommentti vielä. Joo, niin kuin mä edelleenkin tuossa sanon, että toi on niin säälittävää ja oksettavaa toi, että miten niin kuin nyt Ollia yritetään niin kuin voidella. Mitä te vittu kuvittelette? Mä sanon sen nyt tähän ihan edelleenkin vielä, painotan tätä asiaa. Että mä en Ollia pidä niin kuin niin tyhmänä. Enkä mä pidä Ollia missään tapauksessa siis tyhmänä. Hän ei vaan tiedä kaikista asioista kaikkia. Niin kuin esimerkiksi nämä käpyrauhaisjuttut ja kuinka meitä myrkytetään ja tämä Big Pharma-tilanne. Kato Ollista sun terveydentilaa esimerkiksi. Jos sun kiinnostaa se oma terveydentila, tai sä tietäisit enemmän asioista, niin sä et olisi siinä tilanteessa, missä sä tällä hetkellä olisit. Ja kaikki tämmöiset niinku... Sekin, että nyt niin kuin Olli puhui siitä, että hän on aikaisemmin, mä en tiedä milloin se oli tapahtunut, mutta siis tästä on käsittääkseni aikaa niin kuin ihan reilusti. Mutta että Olli on ollut niin ilmeisesti masentunut tai jotenkin ollut luovuttamassa elämässä, että onko hän niin heikko, että hän on jo sovittanut niin kuin hirttoköyttä kaula. Et mikä on musta niin kuin aika niin kuin surullista, että... Joo, toi musiikki sekoili tosi jotain. Niin, se on musta aika surullista, että niin kuin mä oon monta kertaa puhunut näistä. Mä olen nähnyt näitä, mä oon leikannut jopa vanhojen koulukavereitten köyttä niin kuin irti, kun he roikkuvat hirressä. Niin, se, että kun Olli puhui itse tästä omalla striimillä, että hän on sovittanut köyttä kaulaan niin kuin joskus aikaisemmin. Niin, se kertoo siitä, kuinka heikko ihminen on silloin, kun ihminen tekee jotain tällaista. Enkä mä tietenkään oleta, että Olli nyt tekee mitään tämmöistä tekisi. Ei toivottavasti missään tapauksessa. Nämä on tosi ikäviä asioita, enkä mä haluaisin sitä edes puhua mitään tämmöistä. Mutta mä niinku arvasin tän, että tää menee tähän näin. Mä haistoin sen, koska tämähän on nimenomaan nimittäin tuolta eräältä kanavalta tämä perkauskanava. Niin tämähän on nimenomaan niinku... Hänhän tässä nyt yrittää kovasti nyt saada sen. Olli ei tuossa, jos Olli lähtee tähän nyt mukaan, niin hänethän tullaan raiskaamaan ihan totaalisesti. Tämähän on vainoastaan se, niin kuin, että minä olen tässä se main targetti ja sitten on myös Harri ja Voimapuoti. Me ollaan tässä se main targetti ja kaikki muut on pelkkiä, kaikkia muita käytetään tässä vain niin kuin hyväkseen. Koska edelleenkin mä sanon, että minua on kielletty puhumasta mitään politiikka-asioita. Yhteiskunnallisia asioita minua on kielletty täällä. Mä vaan kysyn edelleen, että kelle tehdään töitä. Ja tällainen henkilö niin kuin yrittää käännyttää Ollin, demoni, saatanan paholaisen vallassa täysin. Mistä se sitten johtuu, niin se on eri asia, mutta nyt yrittää niin kuin Ollia. Olli heittäytyy Ollin kaveriksi, koko jengi. Mä oon nähnyt niin paljon kommentteja tuolla eri liveillä ja chateilla.
kuinka Ollin persettä nuolaa nämä samat henkilöt, jotka on haukkunut Olli. Mä pidän Ollin puoli edelleenkin, muista Olli, jos Olli kuuntelee esimerkiksi tätä. Joku muu, mä pidän edelleenkin Ollin puoliin. Mä kerron vaan tän nytte, miten tää asia on mennyt ja miten tää tulee menemään. Ja tää on Ollin käsissä. Olli päättää nyt oman kohtalonsa tässä. Minä kyllä pärjään, mulla ei ole mitään hätää. Mutta musta tuntuu vähän, että Olli ei kohta pärjää. Tai sit se jää sinne unholaan. Jos se tähän niinku lähtee, jos se on sama kohtalo, tulee sitten käymään, kun tota, niinku, että se yritetään luikerella sitten Jaanan taideaitan kanavalle ja sieltä lennetään sitten. Mutta ylipäätänsä tollanen, jos näiltä ihmisiltä otetaan minkään näköisiä ohjeita tai lähdetään, niinku, ylipäätänsä niinku, mä näen missään kanavalla Olli enää, jos sä Olli menet esimerkiksi tonne Tontsan kanavalle. Tämmöinen toiminta, että jos sä menet sinne esimerkiksi vielä kerran näin, niin sitten mä en enää tule, en mitään mainitsemaan enkä puolustamaan enää sua. Se on niinku aivan varma. Et nyt niinku nolla toleranssi sille toiminnalle. Teppokin on sanonut muunneltu totuus, että silloin sanoi, että ei mitään huomioon näille. Ei yhtään annattakaan näyttökertaa. Ja niin kuin pitäisi kaikkien tehdä. Ei mitään näyttökertoa eikä mitään. Mutta tietysti ainahan se on helppo sanoa niin kuin vierestä, niin kuin Teponkin esimerkiksi, että jos se itse oli joutunut kohteeksi. Minulta on niin kuin tuhottu yritystoiminta. Käytännössä kaikki on mennyt sen takia. Niin kuin siis materialismi, jos puhutaan tästä, mitä mä olen rakentanut, mitä mä rakensin elämässäni. Mutta siltikään se kaikki raha ja kaikki se, mitä oli, niin se ei tuonut kuitenkaan sitä onnea. Näin se meni. Sitä ei ole pystytty viemään. Eikä hyvinvointia. Muistakaa, kovemmassa kunnossa kuin koskaan, niin fyysisesti kuin henkisesti. Näin se menee. Että se on ihan sama, mitä te kuvittelette siellä, niin se mua ei kiinnosta. Mä itse tiedän kyllä, mikä on totuus, ja mun lähipiiri kyllä tietää, mikä on totuus. Mä sanon edelleenkin, että tietyt ihmiset, kun tietäis, ketkä esimerkiksi meikäläistäkin täällä mustamaalaa, minkä kerkee jauhaa paskaa. Jos he tietäis, että minkälaiset henkilöt heidän videoitaan katselee. Ja mahdollisesti, minähän en tiedä, mutta mahdollisesti ottavat ehkä joskus jopa oikeuden omiin käsiin, siis ihmiset. Mä olen koko ajan yrittänyt varoittaa tässä, että lopettakaa se toiminta. Koska mulla on edelleenkin tämä intuitio edelleen erittäin paha tässä, että jotain sattuu vielä kohti pahasti. Näin se menee. Jokuhan ottaa tämän uhkauksen. No niin, siellä se podi taas uhkaili. Ei, kun mä varotan. Ja mä sanon edelleenkin. Mä oon monta kertaa sanonut, että mitä ei pitäisi tehdä ja mitä pitäisi tehdä. Kannattaisi joskus kuunnella. Ja mä olen huolissani tietyistä ihmisistä vähän siinä suhteessa, että mikä on heidän kohtalonsa tulevaisuudessa. Jos tää sama toiminta jatkuu. Se, että minkälaisia niinku ihmisiä niinku tältä minun takantani katselee eräiden ihmisten toimintaa. Ja mä tiedän, että jos tässä tulee jotain tapahtumaa, niin muahan siitä syytetään heti jotain muita ihmisiä. Tullaan syyttämään heti. Vaikka mä en liity millään tavalla koko asiaan. Niinku esimerkiksi tää torpedohommakin, mikä se nyt olikaan, niin mua syytettiin, että mä oon laittanut jonkun perään. Ketään on laittanut yhtään minkä ketään perään. Itse on niin kuin sanonut, että itse toiminnallaan aiheuttaa itselleen sen. Näin se menee. Se karma kiertää sieltä takaisin. Itsekin on varmaan tässä oli ja olenkin tehnyt asioita elämässäni ja saanut siitä sitten jotakin kautta sitten heijastuu niin kuin negatiivisena omaa elämääni. Mutta se, että mä uskon tähän karman kierteensäkin tämmöiseen niin kuin katkaisemiseen ja tämmöiseen, niin kuin, että se, että kun sä alat tekee hyviä asioita, sä annat hyvää, niin sä saat myös hyvää. Mä oon saanut paljon hyvää. Ja tehnyt pyyteettömästi asioita. En mä kuvan mitään videoita esimerkiksi. Vaan esimerkiksi tämän koko aikani ajan mä voin sen sanoa tässä. Mä oon sanonut joskus ennenkin jossain vlogissani sanonut sen. Mutta tuossa on eräs mies. Tai kaksi miestä on semmoista, jotka tuossa yhden kaupan kulmalla istuu aina siinä. Mä oon aina antanut heille rahaa. Joka ikinen kerta, kun mä oon kävellyt siitä, mä oon antanut heille rahaa. Aina näitä pieniä hiluja lompakosta, mitä on vaikea kuluttaa.
en jaksa laskea niitä pennejä. Niin mä oon niinku laittanut aina siihen niin läjän niinku tyhjentänyt lompakostani kaikki. Et välillä on ollut 2 euroa, välillä saattaa ehkä olla 5 euroa. Tai euro, tai riippuu vähän tälle. Se on, että se mitä mä annan, niin se on ihan niinku pyyteetöntä. Ja mä en odota siitä yhtään mitään, niin kuin, että mä saisin jotakin takaisinpäin. Vaan mä uskon, että se tulee jostain muualta. Ja se, että toistahan kuvaa näitä videoita sit YouTube ja tekee näitä videoita. Mulla ei ole mitään tarvetta kuvaa mitään. Niin kuin, että mitä mä sillä niin kuin tekisin? Omaa egoa niin kuin mä kohottaisin sillä. Että monethan tekee näitä, että ne auttaa jotain kodittomia tai jotain vähävaraisia. Ja sitten ne kuvaa niitä videoita. Ne on musta ihan säälittävää paskaa. Ihan oman egon pönkittämistä vain. Mutta edelleenkin sanon tässä, että olen erittäin moneen ihmiseen pettynyt. Ja ei ole täältä YouTuben puolelta ylipäätänsä tätä somesta, sisällön tuottajista. Ei ole mainittavaa kuin yksi henkilö, joka on ihan suoraan pitänyt mun puolia. Ja nimenomaan siis oikeudenmukaisuuden ja ihan täysin, miten minä itse sen ajattelen sen asian. Ja kaikki, joka yhtään on järkeä päässä, niin se on juuri tuo, mikä tuossa vilahti tuo teksti. Eli mahonkypenä. Ja häntähän ei uskalleta perkaa. Et siellä on aika rankkaa tekstiä on tullut, todella rankkaa tekstiä on tullut tuolla näitä vitsiä. Se ei ole mikään maksumuuri, se ei ole millään tavalla, ne pystyy perkaamaan ne videot. Jos vähän käyttää järkeä. Ja on annettu lupakin vielä. En mä nyt sanonut sitä, että kaikki arkistoja voisi perkaa niin kuin ilmaiseksi, mutta tiettyjä videoita livejä on ainakin saanut niin kuin omien sanojensa mukaan, niin kuin, että tämän saa perkaa niin kuin esimerkiksi. Niin kuin. Jotkut väittää, että ei voi perkää, kun se on maksimuurin takana. Ihan paska puhetta. Vittu velliperseet. Ei pystytä argumentoimaan. Ei pystytä argumentoimaan vastaan. Näin se menee. Näin se saatana menee. Ja miettikää, kun te aina sanotte, että vittu kun poikat tulee kaikki hulluja ja kaikki paskaa tuolla internetissä ja muuta. Arvatkaas kuka on, siis ketä mä olen niin kuin eniten YouTubessa seurannut ja kuunnellut. Pahonkin vene. Hänen livejään mä olen eniten kuunnellut. Kaikista eniten täällä YouTubessa ja Twitchissä tänä päivänä. Hänen videoitaan ja striimejä, niin ennen kaikkea striimejä, niitä mä olen kuunnellut kaikista eniten. Että tervetuloa nyt podiskeneen niin sanotusti. Että tää on vasta alkua ja ette tiedä vielä mihin ootte niin sanotusti kätenne työntäneet. Että meikäläistähän ei olisi tässä ilman häntä. Ja Niilohan se tietysti on siellä se isoin tekijä tässä, mikä varmaan niin kuin yhdistää meitä. Ja eihän täällä olisi esimerkiksi Kokkolan verkonpainoa ei olisi ilman meikäläistä. Muistakaa se, että Kokkolan verkonpainoa ei olisi ilman meikäläistä. Näin se menee. Mutta olisi ihana, erittäin ihanaa, kun ihmiset alkaisi yrittäisi Suomen asioita saada kuntoon. Tämä natsiporukka, lahtariporukka, mihin kuuluu hyvin paljon ihmisiä. Kun ei enää ymmärrä eikä näe kuule mitään. Mä oon huomannut sen, että kun nää ei ymmärrä. Mä oon monta kertaa miettinyt tuossa noin. Mä oon kysynyt moneltakin, että niin kuin mä tuon Ollille kirjoitin, onko nämä eri taajuudelle nämä ihmiset, vai ymmärtääkö nämä tahallaan väärin, vai eikö ne oikeastaan vittu kuuntele eikä näe. Esimerkiksi Tontsakin on niin kuin hyvä esimerkki. Mä en tiedä, että no ensinnäkin se viinahan on pehmentänyt sen pään aivan täysin. Alkoholi on ihan vitullista myrkkyä. Että vaikka joku väittääkin siellä, että kännävis on tuhannut sen pään ja muuta. Sori, kannabis saattaa laittaa aivosoluja uneen, mutta jos et sä käytä sitä, niin sitten se herää uudestaan, mutta alkoholi tappaa lopullisesti ne sun aivoholut, eikä ne uusiudu ainakaan sillä tuotteella. Ehkä saattaa jollain muulla, ehkä saattaa uusiudu. Jokuhan väittää, että aivosolut ei uusiudu, mutta joku sitten sanoo, että ne mukaan uusiutuisi ehkä joskus myöhemmin. Mutta kannabis ei tuhoa aivosoluja. Saattaa niinku laittaa vain uneen niitä.
Mutta terveys. Terveys niin henkinen kuin fyysinenkin niin kertoo kaiken. Vittu, kattokaa kuka vetää viinaa ja kuka vetää kukka. Näin se menee. Kattokaa vähän, että mitä täällä tehdään. Mitä tekee toista ihmettä? Jahtaa. Patriotteja. Todellisia patriotteja, jotka yrittää pitää suomalaisetkin. Minäkin olen näiden säälittävien raukkojen puolia tässä pitänyt. Ja pidän edelleenkin. Nääkin pikku demonit ja miten nämä onkin nämä leikkiä, näitä natsileikkiä. Kaikki, nämä pitäisi saada kaikki heräämään tähän näin, että tämä hulluus saataisiin loppumaan. Mutta kärsimyksen kautta se ilmeisesti pitää mennä. Pohjakosketuksen kautta. Tätä russofobia on niin saatanan sairasta, mutta nämä kivestenleikkaa ja lahtarikaartilaiset ja nämä, jotka ristin naulitsi niitä venäläisiäkin silloin siellä tuolla Ukrainassa ja poltti niitä elävältä. Niin mä näin silloin alkumetrin niitä, niin siinä vaan yksinkertaisesti tuli niin oksennusreaktio siihen, että jotkut puolustelee sitten näitä ihan kiveä. Kyllä sen mä ymmärrän ihan täysin, että ihmiset on informaatiopuutteessa. Ja monet ihmiset on sanonutkin, että he ovat valmiita muuttamaan mielipiteitä, niin minäkin olen valmis muuttamaan asioita, jos tulee jotain uutta infoa asiassa kuin asiassa. Ja mä oon muuttanut Naton kannassakin. Mä olen ollut ennen kovan Naton kannattaja joskus aikoinaan, mutta kun alkoi vähän paljastumaan asioita, niin muutin mieltäni. Niin on Venäjäkin ollut. Mä oon ollut hirveän Venäjä-vihaaja, mutta on kasvatettu Venäjä-vihaaksi. Niin armeijasta saakka ja joka puolelta kotonta ja kaikkialta muualta. Ja sitten vedetään tähän vielä yksi vielä S-hihasta. Niin kun mä oon monta kertaa sanonut, että lopettakaa tietyt ihmiset, lopettakaa. Että että mitä te teette, tämä kaksinaismoralismi, tekopyhä paska ja ennen kaikkea tämä selkään puukottaminen ja muu. Kun tästä näistä aseista esimerkiksi on hirveän haloo tullut tästä haulikosta, minkä mä hommasin silloin poliisin käskystä, että tai siis ohjeistuksesta, että homma pyssyy, että kun ei he pysty sua, että siitähän apulaispoliisipäällikön keskusteltiin, että kun ei pystytä tekemään mitään, kun herra ei ole tehnyt vielä sitä tiettyä liikettä, niin ei voi ottaa miestä koppiin. Vaikka haluisivatkin ottaa sen koppiin. Silloin aikaisemmin, niin siitähän se ajatus sitten lähti. Ja mä ajattelin, että okei, että laitetaan verkot veteen, että ensimmäinen pyssykö tulee, olihan niitä vaikka mitä tarjolla, mutta mä en laittaa siihen rahaa. Mutta Paul the Scandinavian, eli tämä, joka haukkuu mua täällä Sirseikoskan chateissa esimerkiksi, täällä sitten lupataan näitä, että Body Love Light on pyssy ja muuta, ja se on hommannut sen vainojan tappamiseen, mistä haettiin sitten tämä. Ei, se oli edelleenkin se oli itse puolustukseen. Paul the Scandinavian antoi minulle hänen kiväärinsä. Oli mulla varmaan puoli vuotta varmaan oli meikäläisellä oli siinä oven pielessä niin sanotusti komerossa, että jos tämmöinen tilanne tulee, tarvii. Mä en tiedä, että onko se laiton ase vai luvallinen ase, mutta työnnetään nyt tässäkin kohtaa eräs henkilö niin sanotusti bussin alle, mutta niin paskaa on ollut, niin mä ajattelin, että en mä tätäkään halua sanoa, mutta niin, ja hän tietää erittäin hyvin tämän herraskeissin kyllä, mutta Paulillakin on niin kova se kateus ja katkeruus, se, että mitä hän tulee, että hän leikkii näitä natsileikkejä, että hän on puoliksi venäläinen ja saanut aikoinaan myös omien sanonsa mukaan rajavartioista potkut, kun epäiltiin Venäjän agentiksi, pakoojaksi, sitten Kotkan poliisasemalla töissä ja näin poispäin. Mutta sitten kun suvussa on tätä natsi SS-joukkojen palvelija, hänen vaarinsa oli käsittääkseni SS-joukkojen joku tulkki vai mikä se oli, näytteli paljon näitä kuvia ja muita, niin hänhän nyt on sitten täydellisesti asettunut sitten tähän natsiporukan mukaan ja lähtenyt mua haukkumaan. Ja haukkuu hän muakin silloin, kun hän oli mulla töissä, niin kovasti yritti siellä hajottaa työyhteisöä leikkivälillä jotain työsuojeluvaltuutettua tai mikä tää on tää luottamusmiestä. Mutta tämmönen oli, että joo, Paul the Scandinavian antoi mulle aseensa, antoi mulle puoleksi vuodeksi. Oli mulla se, että eihän siinä mitään, mun mielestä jokaisella pitäisi olla rynnäkkökiväri kotona, jokaisella suomalaisella patriotilla, että pitäisi olla rynnäkkökiväri, joka saa käyttää. Niin sehän se olisi kaikista parasta, kaikilla olisi pyssy, niin jos jotain tulee, niin on silloin, niin kaikki pystyy puolustautumaan sit siihen, että ihan aseet tapa, vaan ihmiset tappaa. Ei
siinä mitään laittomia asioita, mutta tästä on hirveä haloja syntynyt tästäkin asiasta, että hirveä, miksi, että mitä rikoksia mun pitää tulla sinne Suomeen nyt, mihin mun pitää tulla, kun mä en itse tiedä yhtään mistään mitään, kun ei ole mitään. Sekä ei ole lainvoimainen se tuomio, se, se mikä on, se roikkuu edelleenkin jossain se maalitus. Sehän on nimenomaan maalitus, viranomaisten maalittamista. Oli siinä videolla tämä kansantuomioistuin, että oli tämä, mitä poliisit teki törkeästi siellä Marko De Vitille ja sille porukalle silloin, niin mistä se video tuli. Ja sekin syytetään, että joo, että mä oon laittanut siihen ne pyssynäänet ja muuta ja tehnyt uhkausvideon, enkä mä oon jakanut sen videon vaan eteenpäin. Eikä mitään todisteita siitä, että mä oon niinku laittanut niitä. Mähän jaoin aika paljonkin silloin kanavalla. Siellä oli vaikka mitä videoita, mähän sit poistin kaikki sitten, että parempi poistaa nää, kun ettei tuu sit ongelmia enempää. Niin siellä oli useita videoita, mitä mä en oo tehnyt. Mä oon muitten tekemiä videoita, mitä mä sit jaoin. Ja tietenkin otin sitten sen vastuun, minkä otin sitten, että jos tuli jotain sanomista ja näin poispäin. Mutta tämähän oli ihan niinku siis nimenomaan deep statea niinku suojellaan just tässä, että ennakkotapaus esimerkiksi tästäkin, että tämä maalittamistuomio, sehän on nimenomaan Niinistön, Sauli Niinistön käskyjä noudatettu, että pitää saada ennakkotapauksia. Meikälähän se on se ensimmäinen, siis käräjäoikeudesta tullut tämä maalittamistuomio. Että siinähän ei ollut, siinä oli Jallu 360kin, taisi saada samasta keissistä, taisi saada sitten tuo jonkun sakon. Ihmettelen vaan, että miten se Pertti Nykänen pääsi sitten Pälkähästä, kun se oli nimenomaan hänen kanavaltahan se nimenomaan kanavalle oli striimattu se, että nykyään se, jos käveletkin väärässä paikassa, niin sä voit joutua joneen sumppuun ja saat siitä sakkoa, että. Mutta kun ei tämmönenkään esimerkiksi herätä Tontsaa, Tontsahan sai kannasta, että joutui tänne poliisien kynsiin ja muuta, ja sitten hän niinku selittää, kuinka hän niinku vihaa näitä juutalaisia, mutta sitten hän kuitenkin palvelee juutalaisia niinku. Että kun näitä juutalaisiakin on eri rotuja niin sanotusti, kun nämä, mä en tykkää edelleenkään tästä, että ihmisiä lokeroidaan, mutta kun ihmiset sitten lokeroi itseään ja muuta ja leikkii näitä eri uskontoja ja muita kaikki, ei täällä ole kuin yksi, täällä on yksi juttu. Täällä on yksi juttu. Meidät on vain ainoastaan revitty pieniin lokeroihin juuri sen takia, ettei me koskaan päästä sinne maaliin asti. Et me riidellään ja riidellään tänä keskenä. Ja uskonnot varsinkin. Ja nyt tämä, mitä tehdään, että kristit on saatu riitelemaan keskenään ja aletaan ajetaan muslimien, islamien uskoisia ja kristinuskoisia niin keskenään sota tämän Israelin täältä kautta. Tätähän on puhuttu pitkään tässä näin. Sitten kristinusko kielletään ja islami tulee ja sitten tulee krislamiin ja tämä on niin suunnitelma. Saa nähdä, mitä nyt sitten tulee tapahtumaan. Nämä kuvat, mitkä tässä on sitten pyörinyt vielä täysin. Nämä on eilen viime yönä otettuja kuvia, että siinä on tietenkin tekoälyhän on laittanut aika paljon valaistusta, brightnessia tuohon noin, mutta aika hemmetin hyvä oli kyllä. Siis niin valosaa oli, että uskomatonta, että niin komea keli, että aivan hurjaa. Että. Ja mä otin yhden kuvankin, video otin, tuossa tulee vlogi sinne, niin ihmeellisesti tuli kuun niinku oikea kello 5 ja tuli niinku varjoa, tuli tällaista varjoa tuli siihen kuuun. Tuli ihan yhtäkkiä se varjo tuli sen, mutta mitä tuolla oikein tapahtui? Mä kuvasin, niin katoin kiikarilla, niin mä näin sen pimeän kohan, mä näin sen, mutta siihen tuli varjo, ihan varjo. Se oli vähän aikaa se varjo siinä, sit se vakatos se varjo. En mä tiedä mikä se oli. Että en oo koskaan ennen tollaista nähnyt, mutta kuvasin sen kuitenkin, mutta eihän se tietysti zoomi riitä. Tää kyllä se, mä oon monta kertaa miettinyt sitä kameran hommaamista, sitä betonnista Nikonia, että jokuhan sekin oli haukkunut, että se on ihan paskanut. Se on se maailman, ainakin tällä hetkellä mun käsittääkseni kovin tommonen zoomikamera, mikä on yleisin, mitä ihmiset käyttää, mutta katsotaan nyt sitä. Mutta joo, ei tässä nyt varmaan sen enempää, tässä oli ihan helvetistä kaikkia juttuja, mitä piti sanoakin ja varmaan jäi sanomattakin, mutta tää Tukholman syndrooma on ihan järjetöntä, ja sitten tämä russofobia on ihan käsittämätöntä, että tämä ihan järkyttävää vihaa, mutta tuutte saamaan selkään, että saattaa semmoinen vitun selkäsauna tulee sieltä, että jos te tähän lähette nyt. Ja kaikki on valhetta, muistakaa, teille vittu valehdellaan kaikesta. Yrittäkää jumalauta ymmärtää joskus, mitä mä täällä sanon. Mä oon tästä varoittanut pitkään. Ja me ollaan puhuttu esimerkiksi Mahonkiven aika pitkään näistä asioista. Tuolla striimeillä, kun ei ollut edes mitään verkonpainoa olemassakaan.
ollaan puhuttu näistä Suomen ongelmista kaikista. Just näistä, mitä nyt tapahtuu, nämä katujengiongelmat. Mutta näistä on puhuttu kauan sitten jo. Ensimmäisen kerran mä kuulin jo 90-luvun vaihteessa, 80-90-luvun vaihteessa kuulin ensimmäisen kerran näistä, että notkuvista ulkomaalaisista rautatieasemalla. Ja näin ihan paljon silminkin 5-vuotiaana silloin 90 tai 91 taisi olla vuosi. Kun esimerkiksi silloin oli paljon näitä somaleita tuli Suomeen, niin siellä ne istu Helsingin rautatieasemalla ja niillä oli turkikset päällä ja hienot kaikki vaatteet ja oli ensimmäiset matkapuhelimetkin oli siellä. Mä en muista milloin ensimmäiset isot semmoiset matkapuhelimet oli. Oliko se Motorola vai mikä, no Nokia vai mikä se oli. Mä en muista oliko se sitten myöhemmin, kun me käytiin venemessuilla käytiin aina silloin. Mä en muista oliko se kerta vai oliko se seuraava kerta. Mutta niitä ensimmäisiä matkapuhelimia, mitä tuli niitä isoja, niin niillä oli sellaisiakin siellä. Ja kaikki oli tietenkin Kela Goldin kaustettu. Että näin, ja siellä ne istui kaiket päivät, joi vettä ja hengas vaan. Varmaan tänäkään päivänä ei tee yhtään mitään. Että tässä on niinku järjestelmän hyväksikäyttäjiä ja järjestelmä antaa sen niinku tapahtua. Ja tässä on kaikki. Me ollaan, niin kuin sanoin, me ollaan kaikki. Kaikki ollaan uhreja. Ihan kaikki ollaan täällä uhreja. Kaikki pitäisi niin kuin saada. Ihmisten pitäisi ymmärtää tätä kokonaisuus, mutta kun ei ymmärretä. Ei nähdä kuin russofobia vain. Russofobia, salaliitto, hörhö. Mä kysyn edelleenkin, mitä te teette siinä kohtaa, kun te ymmärrätte, että mä olen ollut oikeassa tässä koko aika. Mitä mä olen täällä sanonut. Ja monet muut. Mitä te teette? Mihin se ylpeys laitetaan? Häh? Mihin sä laitat sen ylpeyden? Kohautatko sä vain olkapäitä? Vitu velliperse. Kuvittelette olevasi jotakin. Sä olet täys nolla. Niin kuin mä siinä moottorisahaa vedin. Te olette vittu täysiä nollia mun silmissä, ymmärrättekö te? Te, jotka jahtaatte minua. Ja kaikkia muita täällä internetissä. Tai internetin ulkopuolella. Hirveästi tekisi mieleen lähteä johonkin kehää hakkaamaan ja ihmisiin, niin kuin, että välillä on semmoinen, että johonkin pitäisi päästä purkamaan. Mutta onneksi on tuo juokseminen, niin kuin, se on niin upeata ja kuntosali. Että mutta välillä on semmoinen fiilis, että ihmisen lyöminenhän on tyhmää, mutta välillä on semmoinen fiilis, että olisi kiva katsoa, että tulisiko siitä yhtään mitään. Tietenkin pitäisi ottaa vähän treeniä ja näin poispäin ja joku vähän koutsailla ja muuta, mutta en osaa sanoa, sen näkee tulevaisuudessa sitten, että mutta tällä hetkellä sen ei ainakaan tietenkään onnistu. Mutta niin kuin mä sanoin, niin toiset ihmiset on ilmeisesti niin pahoja, että niistä ei välttämättä koskaan sitten lähde, kun sä sitten hakkaamalla se pahuus pois tai sitten vankimielisairaalalta johonkin sulkemalla. Että uljaassa uudessa maailmassa ei verkonpainot kävele vapaalla jalalla kaupungilla, jos ei he ovat muuttaneet tyyliä. Jos minä pääsen päättämään tällaisista asioista, niin nämä henkilöt pysyvät visusti pois ihmisten ilmoilta, ettei maailma enää koskaan tulisi tällaiseksi paikaksi, kun se nyt on. Kaikilla näköiset lastenmurroihin kusijat, en vitti käyttää näitä ikäviä sanoja. Se on ihmeellistä, kun mäkin niinku käytin näitä ikäviä sanoja, näitä adrenokromista olen puhumaan. Mä puhun näistä kaikista yhtäkkiä, että pori puhuu sitä, pori puhuu tätä. Se on raakaa totuutta, jos jumalauta kestä sitä. Älä vittu tule tänne YouTubeen silloin. Älä tule internet, jos sä kestä sitä totuutta. Pysy siellä, kun saatana netin ulkopuolelle imestä peukaloja kuvittelee, että maailma on niin saatanan ruusuinen. Näin se menee. Muistakaa edelleenkin. Kaikki te, jotka vastustatte mua, niin te olette paholaisen pauloissa, paholaisen veneessä. Näin se menee. Totuus, vapaus, terveys ja rauha. Ja uusimpana sitten otetaan sinne vielä se rakkaus. Mutta paholaista mä en voi rakastaa valitettavasti, ainakaan tässä kohtaa. Tietoisuuteni ja ymmärrykseni taso, niin en voi alkaa rakastamaan mitään verkonpainoa. Se on niinku aivan varma. Aika joku sanookin, että pitäisi vihan miestäkin rakastaa. Ei pysty.
Ja Ollille vielä tähän näin sanon, että kannattaa alkaa miettimään sitä terveydentilaa ja näitä kaikkia asioita, sitä litteää maata ja moni muukin. Niin kun, siis en mä väitä mitään, että se on sitä, mutta kyllä se näyttää hyvin vahvasti, että se on kaikkia muuta, mitä meille on selitetty. Nämä on kaikki nämä sakrat ja kaikki nämä tämmöiset, niin kun, nämä on niin kun esimerkiksi korkein sakra on täällä. Matalin sakra on se genitaalialue, millä hallitaan ja ajetaan ihmiset maskuliinisuus pois ja näin poispäin. Ja korkein sakra on täällä, korvien välissä, ymmärtäminen, tietoisuus, kaikki. Me ollaan paljon enemmän, mitä meillä on annettu ymmärtää. Muistakaa se, me ollaan paljon enemmän. Ja tämä maailma on paljon erilaisempi, mitä meillä on annettu ymmärtää, mitä kaikkea täällä on ollut, mitä mä oon selittänyt tässä pitkään. Mutta jollakin ihmisillä on niin vitullinen tarve jahdata, koska vittu russofobia on niin järkyttävä. Ja heittäkää nyt helvettiin ne Ruurikin korut sieltä kaulasta. Te natsit siellä, Sirsei, koska tontsat ja kumppanit, kun te leikitte sitä isänmaallista ja roikottelette niitä Ruurikin koruja siellä kaulassa. Mä en ihan tarkalleen tiedä, miten se juttu menee, mutta siitä varmaan löytyy internetissä kuulette. Te olette tehneet itsestäni ihan täyden pellen. Varsinkin tällä leijonakorulla. Että usealta henkilöltä olen saanut, että voiko kaverit tietäisi, mitä ne tekee. Mä en kaipaa ketään niinku täällä. Mä pärjään täällä ihan hyvin yksinkin täällä internetissä, mutta mä tiedän kuitenkin, että täällä on hyviäkin ihmisiä. Ja mä toivoisin enemmän ihmisiltä, että seisokaa sen totuuden takana ja pitäkää ihmisten puolia. Kaikkien puolia, ketä täällä niinku... Aina silloin, kun tulee se sanoo, pitää sanoa jotakin. Eikä vittu vain hiljennetä, että en mä ota kantaa, kun se on tulenarka aihe. En mä ota kantaa. Tuo on typerintä, mitä mä oon kuullut. Säälittävintä. Varsinkin jos henkilö tai henkilöt ovat sanoneet jotain muuta antaneet ymmärtää itsestään. Ja sit se jälkeen, en mä ota kantaa. No mitä vittua sä teet täällä internetissä, että mihinkä vittu mitään kantaa ja esität jotain saatana patriottia, jos sä mitään vittu kantaa ja varsinkin pidä taistelutovereiden puolia. Niinku mitä vittua? Mä kysyn vaan. Niinku mitä vittua? No oot sä sit niin epäaito ihminen. Näin. Jokaisen kannattaa, muistakaa, että tänne on kaikki tervetulleita. Tänne kanavallehan ei enää tule ketään. Niin sanotusti. Mä en tänne ihan ketä tahansa enää niin kuin laske mihinkään yölinjoihin. Tai jotain aletaan tässä jossain kohtaa pitämään taas yölinjoja ja muitakin. Mutta tänne ei tule enää niin kuin kuka tahansa niin kuin pääse juttelemaan. Niin kuin hyvin tarkkaan mietin, kuka tänne tulee. Ja se riippuu myös muistenkin ihmisten toiminnasta tästä eteenpäin. Anteeksi pyyntö otetaan vastaan. Anteeksi antoa on. Jos on vilpitöntä anteeksi pyyntöä. Enkä mä puhu, mitä pitää alkaa mitään. Vaan ihan yksinkertaisesti myöntää, että on tehnyt väärin. Ensinnäkin itsensä kanssa käy sen asian sit läpi. Ja sitten voi olla muuhun yhteydessä. Joku striimin ulkopuolella tai striimillä tai sit jossain videoita mun kautta. Voi niinku... Ei se ole mikään iso asia. Ihan niinku anteeksi pyytäminenkin, niin ei se ole mikään iso asia. Ja vielä tähän Olliin vielä sanoin, että hirveä haloo tuli tästä näin vittu, kun mäkin sanoin tästä Jeesuksesta, että ei ole tulossa mitään Jeesusta, että Jeesus ei laskeudu tuolta alas ja pelastaa kaiken. Että ei tarvitse tehdä mitään muuta. Kaikki tämmönen niinku välinpitämättömyys, niinku tämmönen niinku ihmeellinen välinpitämättömyys. Niinku että... Mainitsen nyt vielä tässä esimerkiksi Olli Hakalan kanavalla oli ollut puhetta, että venytellään joka kerran pari niin kuin viikossa venytellään. Niin kuin, se olisi joogaa liittyvää, että se on niin kuin okkultismi tai joogaa menee, mikä on ihan tätä paskaa. Sehän on, voinhan mä perkele vaikka piirrellä tähän paperille niin kuin, ja ajatella jotain pahoja asioita. Ei, piirtäminen on saatanasta. Sehän riippuu mitä sä teet, kuka tekee. Älkää jumalauta yleistäkö. Mulla on hyvä ystävä,
Ja ei hän ole koskaan. Hän on sanonut, että nämä uskovaiset on hirveän pelkää tätä joogaamista, kun ne luulee, että siellä tehdään jotain saatanallisia rituaaleja, kun vaan venytellään. Niin tämä venyttelyjuttu lähti siitä liikkeelle. Ja siellä oli ilmeisesti, mä muistan, kun jossakin oli puhetta, että joo, venytellään. Niin kun venyttelyhän on helvetin hyvää, se on erittäin terveellistä. Niin sit Olli tossa, oliko se tämänpäiväisellä livellä vai eilisellä livellä, missä se, kun se oli se aikaisemmalla livellä, kun joku sanoi, että oletko Olli muistut venytellä, niin... No siinä sulle venytin. Tällainen suurin piirtein vittultiin siihen päälle. Mihin tällaisella toiminnalla pyritään? No olisin nyt Olli venytellyt, muutenkin kuin niitä sormiin napsutellut siinä. Enkä mä halua tätä niinku sanoa mitenkään ilkeellä, mut miettikää vittu omaa toimintaanne välillä. Ja älkääkä piiloutuko niitten kirjojen taakse. Joo, Raamatussa sanottiin nyt tätä, että et edelleenkä tiedä, mikä sieltä on totta ja mikä ei. Kuinka paljon on valehdeltu ja mitä on muutettu. Niinku Heikki sanoi, Heikki, hei, mä tykkään Heikistä tosi paljon. Niinku Heikillä on paljon hyviä juttuja. Ja olisi kiva kuunnella, niinku tänäänkin mä olisin halunnut kuunnella Heikkiä enemmän siellä Ollin kanavalla. Mutta valitettavasti se tota, Jumala laittoi sen striimin kiinni. Ehkä se oli näin parempi, ettei Olli munannut itseään ihan täydellisesti. Tää on nyt tämmöstä hieman ehkä piikittelevää puhetta, mutta tota, niin metsä vastaa kuin sinne huutaa, että tota, mä oon edelleenkin sanonut, että mä pidän omia puoliani. Ja tota, jos mä koen, että mua kohdellaan kaltoin ja siihen lähdetään mukaan, se hännystely, mitä mä olen tässä koko ajan sanonut, se hännystely, se on pahinta, mitä te voitte tehdä. Te lähdette näiden paholaisten peneeseen. Ja jos te jatkatte tätä, kuka tahansa, Olli tai muu, niin voitte olla varmoja, että täällä tullaan perkaamaan sitten teitä. Niin kuin mä tuon Gröninginkin jo kerta esille täältä näin. Hän on niin epäaito ihminen kuin voi olla. Ja tuolla edelleenkin ihmiset puolustaa, että miksi sitten Gröningi? No vittu, kattokaa mitä mies tekee. Kattokaa mitä mies tekee. Näin. Eiköhän tää ollut tässä. Näin kuviin ja näin tunnelmiin ja kaikkia hyvää kaikille. Yrittäkää ymmärtää, jos meni tunteisiin, en voi minkään. Ja Ollillekin kaikkia hyvää, yritä ymmärtää, mitä sä olet tehnyt tai mitä sä et ole tehnyt. Toivottavasti voidaan olla vielä kavereita ja voidaan tulla toistemme striimeille, mutta tässä kohtaa mä otan kyllä nyt pienen aikalisän ainakin siitä, että ja enpä oikeastaan missään muuallakaan striimeillä tule hirveästi missään pyörimään, että tota, pikkasen leveliä tuossa katoin, että mulla oli näkyä moderaattorit siellä, niin pikkasen sitä moderoin siinä, että tota, mutta se tapsa lähti pois sitten siitä, niin oli kiva, kivempi sitten katsoa ja kuunnella, kun jaksa sitä ryssittelyä, ryssä, putinisti, ja jaksa kuunnella, kun on niin vitun psykoosissa, ettei mitään tolkkuun. Niin siinä vähän aikaa kuuntelin, mutta se pätki niin saatanasti se live, että ilmeisesti siellä on ollut enemmänkin ongelma YouTubessa, että en tiedä mitä on ollut. Mutta tää oli tällainen live ja live, mutta siis tota, tässä ei mitään sen kummempaa käsikirjoitusta ollut, että täälläkin oli tota, joku vanha tota, muistilappu. Täällä lukee narsismi. Ranskalaisen viivoin lukee narsismi, ymmärtäminen ja väärin lukeminen. Tätähän on, tää on hyvin niin kuin yleistä, tää väärin ymmärtäminen ja väärin lukeminen. No, tehdäänkö se tahallaan sitten vai ei? Näin. Mutta toivottavasti joku otti onkeensa tästä livestä ja tota, jonkunhan näistä asioista pitää puhua niinku, ja onneksi on niinku mahonkivene puhuu kanssa näistä samoista asioista niinku, ja vähän eri perspektiivistä eri tavalla niinku, että mutta tota, mutta eipä tää nyt montaa ihmistä nyt sitten oo niinku mä oon sanonut, että kenen nimi täällä mulla rupee mainitteen niinku, mä ajattelin, että mainittenko mä kenenkään nimiä täällä, mä nimiä rupee mainitteen niinku Niilo sanois, vai mainitsinko mä, kirjoitanko mä pitkän listan tohon noin, pitkän listan kehen, mä oon ihan saatanan pettynyt, mutta ette varmaan halua kuulla omaa nimeänne täällä listalla. Että tota, tietenkin Ollin nimenhän mä tässä nyt mainitsin ja muuta, mutta siis nyt on muitakin niitä ihmisiä.
Mutta olen pettynyt erittäin monen ihmisiin edelleenkin. Todella moniin ihmisiin. Ja mä olen tiennyt tänne, että tämä menee. Mä sanonut, että loppua kohti pidot paranee. Niinku porukka vaan pienenee ja pienenee ja pienenee ja pienenee. Mitä pienemmäksi se menee, niin sitä kauemmin me ollaan sitä lopputulosta. Ja sä et pääse karkuun. Näin se menee. Toivottavasti YouTube palauttaa mulle, ne Google palauttaa roistot. Jos kuulette siellä, niin palauttakaa mun ruokarahat. 500 euroa. Ja ei kai tässä sen enempää, niin kiitoksia, jos katsoit videon ja näin kuviin ja näin tunnelmiin.